Moron. Tuota varmaan moneet on odottanut. Turpon kevät käyli. Kattua pistää paikkaan. Turha jämpi tää saatana apotelinen. Yle helvetiltä. Meinaa mahtoo, kun on piuhat tulee tuo. Peltikotelun kyljestä, niin ahdistaa sen verran, ei meillä mahtu. Öljyt ja pakkanestet mä jo tsekkasinkin, että ne on ok. Virtaa, sit starttausta öljyn paineet ensin.
koska? Mä sen tuon parkkeerasi. Oliko jotain? Kohta. Niinko viime vuonna ei ollut? Eikö millaisen? No, siellä se on kuitenkin seissyt niin kauan kuin seissyt. Käykö nyt lämpöiset, kun saa seuraavaa rattori tuo pinaatelu voi. Katsotaan sitä sitten. Käykö nyt nuppi lämpöiset ennen tästä kaasutaan.